Kymmenes lähtö päättää illan raviton ryhmäämme versille 2100 metriä, pois numerot 3 Queen of the World ja neljä Hengelenne sekä 11 Summer Sign, Lop Ties, numero 3, Fyraoke Elva. Lähtöauton liikkeellä ja runsaa 100 metriä. lähtö hyväksytään tasainen kiihdytys yksi kapottejenkki puolustaa Johto paikan ulkoa lataa 8 chakan välissä vielä 5 easy birdland Vauhdilla mennään ensimmäistä kaaretta. Easy Birdland hakee paikan johtavan takana. Kahdeksan Chakat haastamaan johtohevosta numero yksi kapotte Jenkkiin ja vauhti on hyvää. Viisi Easy Birdland pysyy kärki kaksikon tahdissa. Sisärataa seuraavana yhdeksän Montaale. Sen tuntumassa toisen rallalla kaksi artikailanda, Kailanda. Sitten on noin parikymmentä metriä rakoa. Tulee kuusi Shadow Pro McQueen. Avauspuolikas mennään aikaan 10,5. Kova avaus illan viimeiseen lähtöön. 8 Chagat on hakenut paikan johtavan takaa, 9 Montales on kolmas sisällä. Yksi kapote Jenkki jatkaa kärki paikalla. Viisi Easy Burnland vetää toista rataa. Toisessa ulkona kaksi Arti Kailand. Kuusi Shadow Pro McQueenkin on tavoittanut kärkiporukan. Tulee kolmannessa ulkona. Neljäs ulkona 10 Felix Star. Sisärataa neljäntenä 12 Bikkurim ja seitsemän Abha ja taivaltaa viidennessä ulkona. ol. Etu suoralle, Yksi kapotejenkki jatkaa kärkipaikalla. Viisi Easy Birdland on johtavan rinnalla tälle 2 metriä. Mennään aikaan. 15.5. Kahta yhtä viittä toinen puolikas, eli maltillisesti lähdetään viimeiselle kerrokselle Kahdeksan jagat seuraa johtava kaksi artikaalan toisessa ulkona. Kolmas pari yhdeksän Montales, kuusi Shadow Pro McQueen. Neljännessä ulkona on kymmenen Felix Star viimeisessä ulkona seitsemän Abhaya ja sisältä taivaltaa neljäntenä 12 Bikurim. Takakarteista on, etukarteista on matkaa 700 metriä matkaa maaliin ja yksi kapotejenkki jatkaa kärki paikalla. 5-5 on puolittain rinnalle ja vauhti alkaa hiljalleen kiihtyä. Kaksi artikaalan toisessa ulkona, kolmas puolikas 16,0. Johtavan takaa laukkaa kahdeksan Chagata. Kaksi artikaalan kääntää kiriin kolmannelle kirissä peränsä numeron 6 Shadow Pro McQueen ja kymmenen Felix Star näin 12 pikkurimman päässyt etenemään toiseen pariin ulos. Kärjessä on yksi kapotejenkki. Ki. On johtanut koko matkan. Viisi Easy taivaltanut toista rataa. Ensimmäisen sisäpuolella on laukkaava kahdeksan Jagata, kaksi Arctic Island Kiri kolmatta, perässään kuusi Shadow Bro McQueen ja aivan ulos kymmenen Felix Star. Loppusuoraan tullaan yksi Capote Genkki jatkaa kärjessä ja johtaa selvästi kun on 100 metriä matkaa maaliin. erkanee muista kaksi Arctic Island on kakkosena ja kolmantena yhdeksän Montaale sykköseksi yksi Capote Genkki. Lähdössä 10 viimeiset 500 metriä 14.5, siis Femrometer, Fjurton, koma Fem ja lähdössä 10 hylättiin numero 8 Chagat pitkän laukan vuoksi. Vermo kiittää yleisöä sekä kilpailijoita ja toivottaa teidät tervetulleeksi seuraaviin raveihin keskiviikkona 24. lokakuuta. Kerro kuinka onnistumme tänään ja käy antamassa meille palautetta osoitteessa ravit.kysely.net. Ensi keskiviikkona niin siis tosiaan jatketaan silloin Kulta Divisiona Karsintaillan nimi lähtönä. Valmentajille tiedoksi ilmoittautunut päättyy huomenna torstaina kello 9 ja tänään kun ei, viisi, tai tänään, kun ei yhtään kuusi oikein tulosta 16 löytynyt, niin ensi viikon keskiviikkona jackpotissa 80 506 euroa ja 66 senttiä, joten silloin ainakin kannattaa Toto 65 peliin osallistua vielä muistutusharjoitusravikausi jatkuu perjantaina kello 12, silloin mennä sinne heppäjärjestelmän kautta viimeistään perjantaina kello 8.30 mennessä. ja kymmenen 10 voittajaksi vahvistaa yksi kapotienki Tommi Kylleinen, tulos 15.8. Tässä kapotien kietosuoralla ja voittaa Sen on kasvattanut kapotalli Oy. Kapotalli Oy Hollolasta myöskin omistaa Mauno Mäntylä valmentaa ja Tommi Kylleen ohjasti tämän kolmivuotiaan ruunan uran toisen ykköstilan. Uudella ennätystuloksella 15.8. edellisestä lohkia 1,1 sekuntia pois. Lämpimät onnittelut taustajoukoille. Tulee eristyslähdyssä 10 kuuluu yksi kaupat 2 kaksi Arctic Island, yhdeksän Montales, et tuo niin juu, on yksi